kun rata on saatu kuivattua. Ja tässä on nyt semmoista Suomi-Ruotsi maaottelu Suomea puolustamassa numerolla 1 Ajava ja tämän lajittelukilpailun ykköstilavallan Sari Haukimaa Saimaan Harjulta. Lajittelun ykkösaika 8.95, ensimmäisen kierroksen aika 8.84, toisella kierroksella 8.89. Ja Sari Haukimaan tämän kauden tukienahan toimivat Helkamon parkkittiona. Ensimmäisen tämän vuoden kilpailun voittaneella Sari Haukimaalla on ruotsalaiskuljettaja Segertier Suzuki moottoripyörällä. Segertier oli laittanut 3.97, ensimmäisen kierroksen aika 9.51 ja toisella kierroksella 9.12, joka on myös hänen parhaansa näissä kisoissa. Tässä tulee tapahtumaan tässä niistä aikaisesti. Ja tässä on sitten reaktionopeudella edelleen tärkeä merkitys. Siinä maalinenkin siis voittaa tämän kilpailun ja mikäli saavissa alkaa näyttyä. Ja 242 Segertier. Laitetaan ensimmäisenä 3. ja 4. sijalopuolella. Joka tapauksessa mallin lajittelu ykkönen ajalla 8.13 ja finaalivastustajana radalla on sitten Timo Paakkunainen asiakaskantia Poliittisesti Sisukilla Vaasassa. Timo Paakkunainen oli laittanut 3.8.36, ensimmäisen kierroksen aika 8.35, kun mallin ensimmäinen kierros oli aivan paras 8.08. Aika 8. Siirrymme Funny moottoripyöräryhmään ja siellä luvun 3 tulee valtaamaan Arnold Fagerberg, joka on ja vastustajana Luotonen laittanut vuodessa 11.06, ensimmäisellä kierroksella 10.95 ja toisella 10.56. Juha Hilmanhan vei nimissä tämän vuoden ensimmäisen Suomen mestaruuskilpailun motoparkissa. Siinä oli aika silloin 7.39. Kisaan vastustajana oli Ilkka Salovaara, joka oli 60. Juha Hilmanhan oli myös tuon kisan laittelun ykkönen määrä 7.51. Juha Hilmanilla siis halutaan myös tämän Suomen ennätys, virallinen ennätys on 7.36 ja epävirallinen 7.25. Tällä kertaa Juha Hilmanilla on pyöräilykappaleinen ja kakkosella Pekka Luotonen 7. Juha Hilmanilla on ensimmäisessä
Ja vauhtitempo vain kiihtyy vuorossa Superstokauteen finaali radalla 1, laittelun ykkönen Jukka Oja. Säilyy niitä sillä 10 tasan. Ja hänellä vastustajana on Mikael Skinnari, Jukkola Klimousta Tudola. Alkupuolella siellä Jukko on neljänkin tasapainoisena, joka on ainoastaan yksi finaali. Ja me olemme edelleen Supergirls-finaalin saakka. Radalla 1 ja Pekka Väisänen, Luokas Selika. Ja radalla 2, numero 452, Irkka. Sen jälkeisessä lähdössä vuorossa tällä erää on sitten Pro-Stock-ryhmä. Ja Pro-Stockin finaalissa ovat kesälomalla nimensä vienyt Toppalainen, Petrolle Teretalla radalla 2. Toppalainen laittuu ykkönen 7.49, ensimmäisellä kierroksella 7.53, toisella 7.52 ja nyt kyseessä on siis kolmas kierros, joka samalla on Pro-Stockin finaalikierros. Jukka Ora, Team Hemi, kuljettaja, on siellä Ransomilla. Ora tosiaan ensimmäisellä kierroksella paransi, silloin 7.55 ja toisella kierroksella 7.47. Nyt kannattaa ennen kuin 8 lyödä vastaamaan Pekoa. Paitsi sitten limonaadi tulossa, siitä kumpi herrastuu purkamaan, niin sitä tulossa on todella Termoja Ranssovan kiusa päästä. Jukka Ora on Ransomilla radalla 1 ja Toppalainen tornipuolella radalla 2, Chevrolet Teretalla. Molemmat autot ovat first stage. Ja hieman eteenpäin esitellään seikkailua. Rata 1, Jukka Ora voittaa ajalla 7. Lähtöön voittaa kuljettaja Juha Leppänen radalla 1. Ja nyt kuljettaja toinen puolella radalla 1, seuraan Anton Mäkelä. Ja Juha Leppäsen etuavustajana tuolla ykkösradalla puolestaan Juhan Selikoita eli Timo Leppänen. Erittäin jännittävä Pro-komppien Topal-telotraktorin finaali tuossa. Radalla 1 siis Racing Cars, Made in America Carson traktorilla Juha Leppänen ja radalla 2 Mäkelä Topal-traktorilla kuljettajana Annika Mäkelä. Leppänen voittaa radalla 1, 6.26 ajalla loppunopeuden ollessa 355 kilometriä tunnissa ja Annika Mäkelälle tornin puoleisella kakkosradalla 6 saman tien.
Franklin PAT nelosmoottorisella ahdetulla traktorillään ja radalla katseli tornin puolella Miki Falkki isoluokkamoottorisella traktorilla. Rata 2, Miki Falkstedt voittaa hillittömän takajan jälkeen. Saaputtajien jakajaiset. Me kiitämme teitä, jotka olette jaksaneet talvisuudesta huolimatta jälleen loppuun asti kilpailuja seurailla. Ja toivon mukaan sitten jaksatte käydä kisoissa myös vastaisuudessakin. Seuraava kilpailu on siis Kauhajoen V8 Nationals katuautojen kilpailu. Ja sen jälkeen on vuorossa juhannuskilpailu. 8. kesäkuuta.